Tämä talo on Helsingin Design-museo ja siellä on parhaillaan alkamaisillaan Avotakan design-työpaja. Design-työpajassa on tarkoitus askarrella tapetista paperitupsuja ja paperitupsuista sitten avaimenperiä, helminauhoja ja mitä tahansa. Mennäänpä katsomaan, mitä siellä oikein tapahtuu. Oikein lämpimästi tervetuloa tänne Avotakan lukijatyöpaja-iltaan. Tämä on järjestyksessä jo meillä kolmas. Ja täällä Design-museossa. Avotakan päätoimittaja Johanna Falk, mitä täällä Design-työpajassa oikein tehdään? Me ollaan täällä meidän lukijoiden kanssa tekemässä tällä kertaa kauniita helmiä vanhoista jämätapeteista. Ja tämä on tänä vuonna jo meidän kolmas työpaja täällä Design-museossa ja tämä on Avotakan tapa olla mukana tässä Design-pääkaupunki vuosihumussa ja tehdään kivoja kauniita asioita, arkisia asioita ihmisten kotiin. Ja kuinka usein näitä on, mitä tehdään seuraavaksi? No, nyt meillä on pieni kesätauko ja seuraava on vasta syksyllä ja sitten onkin luvassa jouluisia himmeleitä. Ollaan hyvissä ajoin liikenteessä. Mistä innostuit tulemaan tänne askartelupajaan? No, mä luin uusimmasta Avotakasta, että nyt saisi askarrella tällaisia helmiä. Ja mä oon kiinnostunut yleensä askartelusta. Mitä sä ajattelit tehdä tuosta? Ja ajattelin tehdä helmet. Ainakin aloittaa niitä. Miten tuo väri valikoitui? Oliko se lempiväri vai miten päädyit tuohon vihreään? Vihreä on kaunis väri ja minulla ei ole vielä vihreitä helmiä. Siinä se nyt on. Tiedän, että kun mä pääsen sinne tekemisen vanhuutta, teen taas urakalla ihan helposti. Sitten enemmänkin olisi suorastaan ylpeä. Mä olin niin onneton alus, kun oli kaikki lintallaan eri puolilla. Nyt kun on tässä rivissä, niin linttausta tai lintallaan olo ei huomaa ollenkaan. Tosi kivaa.